Me jutellaan täällä nyt muutamien koulutusteknologian sivuaineopiskelijoiden kanssa. Eli ketä meillä on täällä paikalla nyt? Mun nimi on Suvi. Ja mä opiskelen kasvatuspsykologiaa. Sitten mulla on sivuaineena tää koulutusteknologia. Ja mun nimi on Elina ja kans on tuolta kasvatuspsykologiasta. Eetu ja luokanopettaja opiskelija 3. vuotta. Ja Ville, luokanopettaja opiskelija 4. vuosi. Okei, ja te tosiaan nyt olette tekemässä näitä koulutusteknologian sivuaineopintoja, niin miten te olette päätyneet tänne? Miksi te päädyitte hakemaan tähän sivuaineeseen? No mä kuulin ainakin aika paljon vanhemmilta opiskelijoilta suosituksia, että voisi olla hyödyllinen ja mukava sivuaine, niin ajattelin sitten, että itseäkin kiinnostaisi. Itsellä nousi oikeastaan noista niin kuin alkupääopinnoista sillä, että oli TVT-kurssia ja sitten oli oppimisen teoriaa siellä, niin sitten niistä kiinnostui. Ajattelin, että täällä pääsee syventyä enemmän vielä siihen. Musta tuntuu, että mä halusin ihan syventää mun osaamista ja tietotaitoa oppimisesta ja siitä, että miten teknologiaa voidaan liittää osaksi oppimisprosesseja. Mulla ei oikein ollut minkäänlaisia niin kuin ennakkokäsityksiä, minkälainen tämä on tämä koko sivuaine, kun mä tulin toisesta yliopistosta. Aloitin nyt vasta niin kuin Oulussa nyt syksyllä. Niin samalla kun aloitin nämä sivuaineopinnotkin, niin mä oon opiskellut aikaisemmin Lapin yliopistossa ja siellä oli just niitä TVT-kursseja kanssa, niin musta ne oli kiva ja sitten mä ajattelin, että ehkä tämäkin pitää vastannut silläkin. Joo. Miltäs nämä opinnot on nyt tuntunut? Onko vastannut odotuksia vai onko tullut yllätyksiä? Oikeastaan syksypuoli oli aika lailla sitä, mitä ajattelikin. Ehkä enemmän teoriapainotteista, mitä nyt tämä kevät. Ja nyt keväällä ollaan sitten päästy vielä enemmän. Tekee oikeasti niitä juttuja niin kuin käytännössä. Sillä on vastannut. Ja ollut kyllä vähän sitä kontrastiakin siinä syksyn ja kevään välillä. Niin, että toinen puoli enemmän teoriaa ja toinen sitten käytännön tekoa. Kyllä. Mutta oli sielläkin kuitenkin, että meillä oli niin kuin se introkurssi vaikka, niin siellä oli niin kuin niitä workshoppeja. Oli ja verrattuna ainakin meidän kasvatuspsykologiaopintoihin, niin oli silti huomattavasti enemmän niin kuin oikeasti tekemistä. Mm. Joo. Ja siis tosi mukavaa ollut päästä nyt niin kuin tässä projektissa niin sitten sitä teoriaa tuomaan osaksi käytäntöön parhaansa mukaan. Mun mielestä antaa niin kuin hirveästi, että kun tästäkin meillä on niin paljon niin kuin opiskelijoita eri niin kuin maista, ja sitten just, että tämä on kaikki englanniksi, näin, niin tuntuu, että niin kuin antaa tosi paljon muutenkin kuin pelkästään sitä koulutusteknologiaa. Joo. Osaamista. Kenelle te suosittelisitte koulutusteknologian sivuainetta ja miksi? Minkälaiselle opiskelijalle? Ainakin semmoiselle opiskelijalle suosittelen, joka on kauhuissaan siitä, että miten sitten tulevassa työssä pystyy oikeasti luomaan semmoiset hyvät olosuhteet oppimiselle ja sitten tuomaan vielä sen teknologian osaksi sitä, niin suosittelen erityisesti semmoista. Samoin, ja sitten joka on kiinnostunut siitä tämmöisestä niin kuin viimeisimmästä tiedosta, että miten oppimista niin kuin voidaan tukea sillä, että se oppiminen olisi mahdollisimman tehokasta. Siitä saa tietoa. Ja toisaalta kelle vaan, ketä kiinnostaa niin kuin tämmöinen käytännöllisempi opiskelu ja sitten toisaalta niin kuin ryhmätyöskentely. Kaikille. Niin. Okei, eli yhteenvetona koulutusteknologia on kaikille soveltuva sivuaine, että tervetuloa mukaan opiskelemaan. Kiitos teille kaikille. Kiitos.